Mitä on aine? Kaikki, mitä on maassa ja kaikkialla muualla maailmankaikkeudessa, on ainetta. Vesipisarat ja pölyhiukkaset ovat ainetta, samoin kasvit, eläimet ja jopa planeetat. Kaikilla aineilla on massa, joka kertoo siinä olevien hiukkasten, atomien ja molekyylien määrän. Hiukkaset voivat muodostaa ryhmiä monella eri tavalla, joten aineen rakenne voi vaihdella. Siksi on niin monenlaisia aineita. Kaikki aineet ovat joko kiinteitä, nestemäisiä tai kaasumaisia. Kiinteässä aineessa hiukkasia yhdessä pitävät voimat ovat hyvin voimakkaita ja ne sallivat vain vähäisen liikkeen, värähtelyn. Tiukkaan pakkautuneet hiukkaset muodostavat tietyn muotoisia kappaleita, kuten kiviä tai puunpalasia. Nesteen hiukkasten väliset voimat voivat olla yhtä voimakkaita kuin kiinteässäkin aineessa, mutta ne sallivat vapaamman liikkuvuuden. Siten nesteet voivat ottaa minkä tahansa muodon, kuten pullon tai lasin. Kaasun hiukkasten väliset voimat ovat miltei olemattomia, joten hiukkaset liikkuvat ympärinsä vapaasti ja suurilla nopeuksilla. Kaasut voivat levitä täyttämään kaikenlaisia muotoja ilmapallosta aina ilmalaivaan. Aineen ominaisuudet. Aineen ominaisuuksien luettelo. Tyhjiö. Massa ja paino. Painosi on yhtä suuri kuin voima, jolla maa vetää sinua puoleensa. Se johtuu kehosi vaikuttavasta vetovoimasta. Kuussa painosi olisi paljon pienempi kuin maassa, koska kuun vetovoima on pienempi. Paino on eri asia kuin massa. Kehosi massa on aina sama riippumatta vetovoimasta. Massan yksikkö on kilogramma. Se kertoo kehossasi olevan aineen määrän. Tutkijat käyttävät painon yksikkönä newtonia. Yksi kilo vastaa 9,81 newtonin voimaa. Astronautin ja hänen avaruuspukunsa massa on 194 kilogrammaa. Maassa hänen painonsa on 1903 newtonia, koska maan vetovoima vaikuttaa jokaiseen kilogrammaan 9,81 newtonin voimalla. Kuussa astronautin paino on vain kuudesosa hänen painostaan maassa, koska kuun vetovoima on vain kuudesosa maan vetovoimasta. Avaruuspukuinen astronautti painaa siten vain 317 newtonia. Hänen massansa on kuitenkin yhä 194 kilogrammaa, koska vetovoima ei vaikuta sen suuruuteen. Massa ja energia. Einsteinin yhtälö. Tiheys. Metallikappale on tavallisesti paljon painavampi kuin samankokoinen puukappale. Niiden tilavuus on sama, mutta metallin tiheys on suurempi kuin puun. Aineen tiheys riippuu tietyssä tilavuudessa olevan massan suuruudesta. Metallikappaleen painavammat atomit ovat tiiviimmässä kuin puukappaleen atomit, joten sen tiheys on suurempi. Tiheyden kaava. Tiheyden mittaaminen. Arkkimedeen laki. Uppoaminen ja kelluminen. Hydrometri.
Kiinteät aineet. Kiinteä aine on tiivistä ainetta, joka koostuu tiukkaan pakkautuneista atomeista. Ne muodostavat säännöllisen rakenteen, jota sanotaan kidehilaksi. Atomeja pitävät yhdessä suuret voimat, jotka sallivat vain vähäisiä liikkeitä. Kiinteän aineen kovuus riippuu sen atomien muodostamasta rakenteesta ja niiden liikkeestä. Alkuaineista esimerkiksi hiili voi esiintyä sekä pehmeänä grafiittina että timanttina, joka on yksi maan kovimmista aineista. Ero johtuu atomien järjestäytymisen vaihteluista. Kimmoisuus. Hukin laki. Nesteet. Neste liikkuu vapaammin kuin kiinteä aine, mutta ei yhtä vapaasti kuin kaasu. Nesteen pienillä hiukkasilla on enemmän energiaa kuin kiinteän aineen hiukkasilla, mutta ei niin paljon kuin kaasun hiukkasilla. Nesteet eroavat kaasuista myös siten, että niitä ei voi puristaa kasaan. Nesteen taipumusta vastustaa virtausta sanotaan viskositeetiksi. Paksuilla nesteillä, kuten siirapilla, on suuri viskositeetti ja ne virtaavat hitaasti, kun taas juoksevilla nesteillä, kuten vedellä, on pieni viskositeetti. Pintajännitys. Kaasut. Kaasut, kuten muutkin aineen muodot, koostuvat atomeista, jotka muodostavat molekyyleiksi kutsuttuja ryhmiä. Kaasun molekyylit liikkuvat hyvin vapaasti. Ne pyörivät suurilla nopeuksilla ja täyttävät suuria tilavuuksia. Liikkuessaan energiset kaasumolekyylit törmäilevät toisiinsa ja säilytysastiansa seinämiin. Myös höyry voidaan luokitella kaasuksi, vaikka se käyttäytyykin hieman eri tavalla. Höyry ja plasma. Boylen laki. Charlesin laki. Painelaki. Olomuodon muutokset. Monet aineet voivat esiintyä kiinteänä, nesteenä tai kaasuna, eli useammassa kuin yhdessä olomuodossa, riippuen niiden lämpötilasta ja paineesta. Tietyissä lämpötiloissa ja normaalissa ilmanpaineessa monet aineet muuttavat olomuotoaan. Esimerkiksi nesteet voivat kiinteytyä tai kaasuuntua, ja kaasut voivat nesteytyä. Alkuaineet muuttavat olomuotoaan tietyissä lämpötiloissa, joita sanotaan sulamis- tai jähmettymispisteiksi ja kiehumis- tai tiivistymispisteiksi. Jäätyessään vesi laajenee. Siksi jäätyvä vesi toisinaan rikkoo säilytysastiansa. Puhtaan veden jäätymispiste on 0 celsiusastetta. Puhdas vesi pysyy nesteenä, kun sen lämpötila on jäätymispisteen ja kiehumispisteen välillä. Kun puhdas vesi kiehuu ja muodostaa höyryä, se tarvitsee ylimääräistä energiaa muuttaakseen olomuotoaan. Veden kiehumispiste on 100 celsiusastetta. Höyry on todellisuudessa näkymätöntä. Näkyvä pilvi koostuu pienistä vesipisaroista, joita muodostuu höyryn kohdatessa kylmemmän ilman.
Jähmettyminen. Nesteen muuttuessa kiinteäksi aineeksi se jähmettyy. Kun ympäröivä lämpötila laskee, neste alkaa menettää lämpöenergiaa. Jähmettymispisteessä molekyylit menettävät niin paljon energiaa, että ne muodostavat kiinteää ainetta. Jähmettymispiste on kullekin alkuaineelle ominainen lämpötila. Sulaminen ja tiivistyminen. Kiinteän aineen muuttuessa nesteeksi se sulaa. Kun kaasu muuttuu nesteeksi, sen sanotaan tiivistyvän. Kun ympäröivä lämpötila nousee, kiinteän aineen atomit saavat yhä enemmän energiaa. Sulamispisteessä atomit järjestäytyvät uudelleen enemmän energiaa sisältäväksi nesteeksi. Kun ympäröivä lämpötila laskee kaasun tiivistymispisteeseen, kaasun molekyylit menettävät energiaa ja muodostavat vähemmän energiaa sisältävää nestettä. Kiehuminen ja höyrystyminen. Neste muuttuu kaasuksi kiehuessaan tai haihtuessaan. Kun ympäröivä lämpötila nousee nesteen kiehumispisteeseen, nesteen molekyylit saavat riittävästi energiaa vapautuakseen suurin joukoin kaasuksi. Nesteen haihtuessa lämpötila on kiehumispisteen alapuolella, jolloin vain harvoilla nesteen molekyyleillä on vapautumiseen vaadittava energia. Sublimoituminen. Vesi. Huoneen lämmössä vesi on kirkasta, mautonta ja hajutonta nestettä. Se koostuu vedyn ja hapen atomeista, jotka ovat ryhmittyneet molekyyleiksi. Veden pinnalla molekyylien välinen voima saa aikaan pintajännityksen, joka muodostaa pinnalle ihon. Myös muiden aineiden molekyylit vetävät vesimolekyylejä puoleensa, ja siksi vesi kastelee esimerkiksi kehomme ollessamme uimassa. Jää ja höyry. Tietoa vedestä. Ilma. Ilma on kaasujen sekoitus, joka ympäröi maata ja pitää yllä kaikkea elämää. Hengitämme ilmaa pysyäksemme hengissä. Ilman avulla saamme myös lämpöä, koska tuli tarvitsee palaakseen ilmaa. Hengittämämme ilman muodostama kerros ulottuu vain 11 kilometrin korkeudelle maanpinnasta. Ilman muodostavien kaasujen runsaussuhteet ovat suunnilleen samanlaiset ympäri planeettaa. Tärkeimpiä alkuaineita ovat happi ja typpi. Vesihöyryä, hiilidioksidia ja muita kaasuja on vähemmän. Ilman vesihöyryn määrä eli kosteus vaihtelee. Ilma koostuu useista värittömistä kaasuista. Ilmasta on typpeä 78% ja happea 21%. Jäljelle jäävä prosentti muodostuu muista kaasuista, vesihöyrystä ja ilmansaasteista. 0,03% ilmasta on hiilidioksidia. Ilmakehä. Mesosfääri. Troposfääri. Stratosfääri. Termosfääri. Eksosfääri. Ilmanpaine. Kun imet juomaa pillillä, paine pillin sisällä alenee. Ilmanpaine painaa nesteen pintaa alaspäin ja pakottaa nestettä pilliin, koska pillin sisällä on alhaisempi paine. Juoma nousee silloin ylöspäin. Kun lopetat imemisen, ilmaa pääsee takaisin pilliin ja nesteen pinta sen sisällä laskee. Paine pillin sisällä on nyt sama kuin sen ulkopuolella.
Paineen kaava. Ilmakehän paine. Barometrit. Nestemäinen ilma. Mitä on aine? Kaikki mitä on maassa ja